Tervetuloa uuden luukun pariin. Se on Oliver Tubettaa taas täällä. Ja tähän tulisi aika paha haaste jälleen kerran. Mä syön puolikkaan sitruunan. Joo, no varmaan herää kysymys, että miksi mä syön niin kuin kokonaista tai syö. Niin se johtuu siitä, että se on aika iso. Että odotetaan tämmönen puolikas. Tääkin voi olla jo aika hankala. Jos sua kiinnostaa tämmönen sisältö, niin laitapahan kanava tilaukseen ja tykkää videosta. Mutta lähdetäänpä tämän sitruunan kimppuun. No niin, hellurei. Kävin leikkaamassa oikein veitsellä nyt nämä niin kuin kuorettavasti pois, kun ei mennyt lähteä käsillä. Mutta tosiaan, tässä on meillä puolet tuosta sitruunasta. Ja voi vaan kuvitella, mille tämä maistuu. Oh my god. No niin, tästä lähtee. 3, 2, 1, kippisen kulaus. Oh. Alku oli aika paha. Tai se ekan kerran, kun se niinku rusahti sillä, että se alkoi niinku meni ympäriinsä suuta se sitruunan se kirpeys, niin se oli paha. Tuli vaan mieleen tässä, että mikä on teidän katsojen niinku joululahja toiveita nyt tän jouluksi, niin jos teillä on jotain semmosia, niin laittakaa ihmeessä tonne kommenttikenttään. Täällä on vielä pikku osa mulla suussa sitä ihan ekaa. En ala näyttää silleen suu auki, että ei, kiitos. Sitten tässä menee niinku ikuisuus. Mulla on vielä 2. Pitäisikö nää laittaa nää loput niinku silleen kerralla suuhun? Tuo olisi muuten aika paha. En mä tiedä. No niin, lähdetään laittamaan nää kaikkia. Ei kaikkia. Ei noo mahu. Tai sit tulee ihan pölleilyä. Tässähän on tää mun sitruuna. En oo syömässä oikeesti. Siis mä yritin kaikkien, mutta niinku siis mulle tuli semmonen refleksi silleen niinku oksennusrefleksi silleen vähän silleen, että on niin jotenkin kirpeä tää näin, niin siis oikeesti mä niin haluaisin onnistua näissä kaikissa haasteissa, mutta aina ei voi vaan onnistua. No, ei voi mitään. Nyt ei tällä kertaa onnistunut, mutta minkä katsoo luku 10. Se on semmoinen 1,5 litran kolahaaste. Ja katsokaa, että miten käy. Ja se on mun mielestä aika hyvä haaste. Ja joo, no eikä siinä. Jos katsot vielä, toivottavasti tykkäsit nähdä uuden videon parissa. Se olisi moi moi.